Siinä on klopsamme, tässä toinen, tulee toinen perä. Oi vittu tää ratsa. Tuo loijakin vielä. Oi tervee. Tää vittua. Hei Tatus, käy mun kilpi. Tuleeko sinne tänne? Sieltä tulee kolmaskin ääntä. Ei tästä tulee. Ei. Se yksi oli sivari. Se tulee tänne. Yksi oli sivari. Päivä. Mitäs menee? Ihan hyvin. Asutteko tuossa lähellä? Joo. Juu. Kyllä. Semmonen juttu, että tää se tässä vielä ja Tämähän meillä onkaan varmaan eka kerta me ollaan täällä. Okei. Sattunut vaan nyt tällä. Okei. Tultiin vaan tsekkaan, että mitä täällä on näitä pyöriä. Meillä oli paljon pyöriä, ei päästään perään. Kaikilla omat pyörät. Ei oo. Mikäs se on se? No, tämähän on käynyt tälleen. Mulla on tippunut kilpi. Milloin se on tippunut? Tippunut varmaan tänään, mä en nyt huomannut sitä missään. Se on tippunut, mä huomasin sen. Milloin mä huomasin? Tultiinko mä tähän, niin mä huomasin. Kilpi, 7 LBO. LBO. Se on täältä haljan, koska lähtee reikälle. Tippunut valo kanssa. Kiuhan tänne tää Pitää Venäjä. laittaa se jotain muuta niin siihen. Niin pitää. Pitää tilata heti. Niin. Se pitää. Sun pitää tulla sitten tää takapuolta. Onko se? No. Se pitää sitten heti laittaa. Me just isän kanssa tänään puhuttiin näistä, että Pääurasta milli. niin. Sitten ei ajeta Missä kaukana se on? ihan tossa. Pois. Tän saa tästä, mä voin vaikka työntää se, kun mulla menee 5 minuuttia työntää tästä kotiin, ettei se on se. Sen, että se on tässä nyt olisi valittamista, mutta mitä valittaa tuu, ei oo nyt niinku rahaa että Jukkalan savittaa. Mä oon pitänyt ainakin tehty tässä nyt tuolla. Ei tiedä onko kaverilla vuotaa vai ei vuoda kai. Oli tehty mun helpoa. Kaija niistä kalloista. Älä Miten me just puhuttiin tänään Jumbolta? Eikö missä me puhuttiin? Kytti ei enää missä. se ei oo kerännyt ajalla. On ollut sadepäiviä. Ei tällainen. Silloin kiire. Kiire on siinä, kun hankit 2 lastia ja rupeat rakentaa omakotitaloa ja yrität käydä.
mulla on jäänyt jalkakarvoin tohon. Se on vähän viinossa niitä. Tohon ei varmaan hirveästi. Pitääkö sen koko pasta? Eikö se päälle? Saa siihen päälle. Open gate. Oletko käynyt vielä kertaakaan leipää? Ei vissi. On niin uusi. Joo, se on ihan uusi. Ujuus. Tän vuoden malli. Oletko te käydnyt ajamaan? Ihan reilusti. Joku 100 tuntia. Kato kun renkaat alkaa kulua. Niin, nää kuluu tällaista renkaat kuluu täällä asfaltin helvetin. Niin että. On kuluu ne hiekallakin. Hiekalla se on niin enemmän renkaat. Tää on 2 vuotta. Mistä? Tästä? Ei kun mulla meni... Runko meni vanhasta noin tuolta. Joo. Mä ostin uuden rungon. Sitten me laitettiin omiin nimiin. Moro! Vittu mua vituttaa toi tankki. Pitkä alus. Talvella vaivaa. Talvella ostettu. No pistäpä tohon niin ne -2 tahtiin, niin saatko? Vittu mankistus lähtenyt kilvet hekkuun. Terve. Kuka toi iso homma vaihtaa toi saatana puhuu? Mikä? Nostat vaan. Mikä tää paikka on? Siis, Missä on? Tosta se lähtee. Ei enää vaan toi mikä menee näihin raidetankojen päähän. Toi pitkä tonne ylös. Sehän on vaan joku kulmaa. Tai joku tollanen, mikä pitää sitä kiinni. Se on lysteä, alkaa muistaa. Ai niin, jos otais peilissä. Tuleeko nää nyt? Tää nyt tää. Sellaisia viimeistä paljon on loppu.
etupäässä ei. Me ollaan poliisi, joka on miitti. Tässä lautaa miitti, tänään tällä poliisi miitti vittu. Monta parttia mä tarvii. Kohta tulee varmaan vittu 10 nottohousuja ja 2 MP:tä ja... Täällä on yhtä monta. Avaa okkas toinen pois. Täällä on yhtä monta. Meidän mennä tänään. Joka tulee olla. Tää on tää poppari. Pitääkö video taton nauhoita täältä? Annapa nyt mulle. Missä? Tänään on. Niin siis tänään oli eka kerta. Niin. Ja meiltä. Mutta siis hähti. Tää on eka kerta. Joo. Muuta se, että kaveri on ulkopuolella. Joo, mutta tässä on kaamari. Ei oo. Ai siis tuo tää mönkkäri. Mönkkäri on. Ah niin.